Nyt sateet ovat pysytelleet siis maan länsipuolella, mutta vähitellen tuolta sadealue on lähestymässä maan pohjoisosaa. Enimmäkseen tässä aamun aikana on ollut kuitenkin poutaista ja varsin selkeäkin suurimmassa osassa maata. Lähinnä Lapissa paikoitellen länsipainotteisesti ja maan länsirannikolla pilvisyys on ollut runsaampaa. Ja lämpötila on kohonnut tässä aamun aikana melko nopeasti etelästä ylimmillään jo yli 15 asteeseen ja pohjoisessakin viileähkön yön jälkeen 10 asteen vaiheelle. Ja tässä aamupäivän aikana pilvisyys lisääntyy pohjoisessa lännestä alkaa lähestymään sadealueen enteenä. Pohjoisessa kuitenkin iltapäivän aikana on vielä enimmäkseen poutaista ja lämpötila voi aurinkoisemmilla alueilla kohota lähemmäs 20 astetta. Maan etelä- ja keskiosassa sitten on yleisesti aurinkoista ja poutaista ja kesäisen lämmintä lämpötila kohaa 20 ja 25 asteen väliin ja voi jossain selkeämmillä aurinkoisemmilla ja lämpimimmillä alueilla lämpötila kohta jo tänään lähelle rajaa. Ja tuossa illaksi sitten pohjoiseen saapuu lännestä sateita, melko hajanaisia sellaisia. Sateessa lämpötila laskee sitten 10 asteen vaiheelle. Sadekuuroja voi tulla myös Pohjanmaan seudulla ja muutoin maan etelä- ja keskiosassa ilta jatkuu varsin